Hello everyone, it's me again, Cherry from Rap Academy. And welcome back to our channel and series Hoitayat, Suomessa. And today we have something very exciting just for you. And if you're new here, don't forget to hit a subscribe because you won't want to miss out the fun. We're learning some basic Finnish about greetings. Let's dive in! Hi everyone, my name is Charlene and I'm a Finnish practical nurse. And today I'm gonna teach you how to greet people in Finnish. So let's get started. Different ways to greet. Hyvää huomenta. Hyvää päivää. Hyvää iltapäivää. Hyvää iltaa. Hei. Moi, terve. Introducing myself. Hei, minun nimeni on Charlene. Olen täällä auttamassa teitä tänään. Kuka sinä olet? Kuka te olette? Olen tämän päivän hoitajasi. Friendly phrases. Miten voit tänään? Nukuitko hyvin? Tarvitsetko apua? Kerro minulle, jos tarvitset jotain. Hienosti menee. Morning greetings. Good morning, how are you today? Hyvää huomenta, miten teillä menee tänään? Hyvin, kiitos. Nukuitko hyvin? Kyllä, kiitos. Aloitetaan aamurutiinisi. Offering help. Hei, tarvitsetko apua ylösnousemisessa? Kyllä, kiitos. Jalkani tuntuvat hieman jäykiltä. Selvä, autan sinua. Ota rauhassa. Friendly check-in. Hello, did you enjoy your lunch? Hei, oliko lounaasi hyvää? Kyllä, se oli herkullista, kiitos. Kiva kuulla. Kerro, jos tarvitset vielä jotain. Starting the shift. Miten menee? Miten aamuvuoro meni? Onko jotain, mitä minun pitäisi tietää täksi päiväksi? Pidetään raportti. During work. Voitko auttaa minua tässä tehtävässä? Voisitko auttaa minua tämän potilaan kanssa? Onko lääkelista valmiina? Jaetaan työtehtävät. Kerro minulle, jos tarvitset apua. Encouragement and support. Hyvin menee. Kiitos avusta. Tehdään yhteistyötä. Pidä tauko, jos tarvitset. Ending the shift. Miten päivä sujui? Kiitos päivästä. Nähdään huomenna. Hyvää iltaa. Työn iloa. Morning handover. Good morning, how was the night shift? Hyvää huomenta, miten yövuoro meni? Hyvin, kiitos. Ei mitään esumpaa, mutta potilas tarvitsi tänään erityishuomiota. Selvä, kiitos tiedosta. Teamwork during the day. Voisitko auttaa minua siirtämään potilas B pyörätuoliin? Totta kai, tulen ihan kohta. End of the shift.
Miten iltapäivä sujui sinulta? Ihan hyvin. Kaikki näyttivät työtyön varsilta päivällisen jälkeen. Kiva kuulla. Hyvää illan jatkoa. And that's all for today. If you would like to know more about Finnish and you enjoy it, don't forget to hit the like, subscribe button and give us some comment below. Moi moi!